No, mikäs kengillä sä lähdetkin saa? Laita jalkaan Salmonin näistä pulsaarikin. Entä ajattelitko vaihtaa kenkiä kisan aikana? Mulla on varakengät puolenvälin huollossa, mutta katsotaan vähän sen fiiliksen mukaan. Ja milläs energioilla sä lähdet viimeisille vaaroille? Mä vedän koko matkalla noita Nostin vauhtikarkkeja ja urheilujuoma. No entä mitä sä ajattelit vetää sitten kisan jälkeen? Kisan jälkeen mä ajattelin juoda alkoholittoman karhun ja pamppari mehujäätä. Eli karhun kierroksesta on nyt kulunut se pari viikkoa tässä ja mennyt tässä hetki aikaa ennen kuin saanut kasattua kaikki klipit kasaan ja editoitua. Ja ajattelin, että olisi ihan hauska tehdä tämmöinen video, missä käytäisiin vähän mun kisaa läpi tuossa samalla, kun katsotaan noita klippejä. Ja mä voisin vähän kertoa siitä omasta fiiliksestä ja vähän siitä, että miten niin kuin se kisa kokonaisuudessaan meni. Mutta aloitetaan vaan toi klippi tuosta pyörimään, niin voin siihen puhua siihen päälle. Eli tosiaan perjantaina lähdettiin 8 aamulla oli startti. Se oli ihan kiva, että ei tarvinnut sitä päivää siinä venällä, että pääsi heti. Mulla kuitenkin kisa-aamuna yleensä aina heräilen siinä tosi aikaisin. Vähän semmoista kisajännitystä yleensä. Se oli ihan hyvä. Niin heräili jo siinä varmaan 5 aikaa aamulla ja söin siinä muutamia banaaneja. Sitten lähdettiin jo hyvissä ajoin tuonne kisa starttipaikalle. Ja 8:00 oli sitten tosiaan lähtö. Lähdettiin siinä Tomin kanssa rauhallisesti liikkeelle. Siinä taisi heti tulla ihan reilu ero sitten muihin. Ja tässä vähän näkyy alkupätkää. Se oli sitten koronakohti, niin muutettu vähän lähtöä maalipaikkaa sitten tuonne hiihtostadionille, joka sitten toi vähän lisämatkaa tähän. Pikkusen lisämatka, muutamia satoja metriä niin kuin per suunta. Eli vajaa kilsa varmaan niin kuin yhteensä tuohon niin kuin perusmatkalle, mitä sitten tuli lisämatkaa. Tässä on sitten jo tuossa konttaisen huollosta mentiin siitä läpi. Olisiko ollut noin 45 minuuttia taisi olla tuohon konttaiselle, kun mitä tultiin. Ja siitä lähdettiin sitten kipuumaan konttaiselle. Siinä meni itse asiassa tuossa konttaisen päällä, sit kun lähdettiin siitä laskettelemaan, niin mentiin vähän väärää polkua alas ja sitten jouduttiin, ei nyt ihan alas asti menty siitä konttaiselta harhaa, mutta jouduttiin sitten, olisiko se joku 5 minuuttia tullut lisämatkaa. Jouduttiin uudestaan kipussa sinne konttaiselle ja sitten lähdettiin oikealle reitille. Ja tässä oli sitten, olisiko tässä mä tuun itse asiassa tuohon basecampin huoltoon ja tässä Tomi oli sitten vähän jo jäänyt. Olisiko tullut minuutin pari siinä perässä tässä vaiheessa, että tää on sitten noin 24-25 kilsaa menty tässä vaiheessa. Ja hyvä Juuso. Sitten tässä onkin jo klippi tossa, kun mennään tonne Oulangan huoltoon lähestytään. Eli 55 kilsaa alkaa olla tässä kohtaa juostuna. Ja tässä kohtaa oli niinku fiilis tosi hyvä, että juoksu kulki kivasti. Sääkin oli mitä mainioin, tuommoista niinku hyvää suht pilvistä vähän aurinkoa. Ei ollut liian kuuma missään vaiheessa. Ja energia tupposi hyvin ja jalka nousi kivasti. Tässä onkin sitten jo klippi, kun lähestytään tuohon puolen välin Hautajärven huoltoon. Ja tässäkin mä tuun itse asiassa jo huoltoon. Että mä olin puolen välin huollossa ja sitten 8 tunnissa, olisiko ollut 8.02, kun oli mun väliaika siellä. Ja siinä mä otin sitten pikkasen pidemmän huollon. Mulla oli pääasiassa huollot jotain minuutista 3 minuuttiin taisi olla niin kuin huoltovälit. Ja yleensä sitten huollossa vedin se joku 0,5 litraa vettä siinä naamaan ja otin täydet pullot ja energiat matkaan ja sitten jatkoin matkaan. Eli ei ollut mitään semmoista ylimääräistä sähläämistä siellä. Pyrin saamaan ne huollot hoidettua mahdollisimman nopeasti aina. Ja niin kuin fokus oli siinä, että saan niin kuin otettua ne kaikki vedet, nesteet, energiat matkaa ja sitten jatkettua vaan matkaa. Eli ei se matka siellä niin kuin huollossa etene yhtään. Että tässä onkin sitten jo puolen välin huollosta kun lähdin, niin aletaan lähestyä jo sitten takastulomatkalla sitä Oulangan huoltoa. Eli tässä alkaa olla se 110 kilsaa jo mittarissa ja siinä alkoi jo pikkuhiljaa huomaamaan, että ei se tossu enää ihan
ihan alun tapaan nouse, että mutta kuitenkin sillä, että ei tullut mitään älytöntä niin kuin seinää vastaan missään vaiheessa, että pystyi kuitenkin pitää semmoista ihan ok perusvauhtia yllä koko ajan, että jotain loivempi ylämäkiä pystyi ihan hyvin juosta ja muutenkin sitten sileen vauhti oli ihan hyvällä mallilla vielä, että ei niin kuin tullut missään vaiheessa semmoista kanttaamista tai muuta semmoista, että olisi pitänyt laittaa kävelyksi jossain helpommissa pätkissä. Tässä näkyy, että siellä oli ihan nätti sää kyllä tossa niinku, toikin alkoi olla jo. Tossa oli, lähestyttiin jo niinku ilta 8, ilta 9 ja siellä oli ihan täysi aurinkopaiste vielä ja eihän tuolla niinku yöllä missään vaiheessa tullut pimeä. Ei tossa niinku rukalla tohon aikaan vuodesta, niin kun lopussa niin tuu missään vaiheessa pimeä. Pikkusen se hämärtyy siinä niinku jossain 1, 2, 3 aikaa, mutta hyvin näkee edetä ilman mitään lamppuja. Ja mulla oli tosiaan nostin energioita. Vedin käytännössä niitä nostin vauhtikarkkeja, eri makuisia koko matkan ajan. Tässä mä tuun jo nyt sitten Oulangan huoltoon. Siinä on 110 vähän reilu nyt matkaa taivallettu. Ja tästä on sitten vielä se 55-56 kilsaa maaliin. Tässä kohtaa mä olin 15 minuuttia noin reittiennetystä edellä. Ja sain sitten tuossa lopussa vielä sen 15-20 minuuttia sitten otettua lisää niin kuin aikaa. Tai nopeammin juostuu tuon loppupätkän sitten vielä, kun se edellinen reittiennetys. Tossakin oli vaan, että no, join sen puolisen litraa vettä naamaan ja sitten otin, mulla oli aina toisessa pullossa urheilujuomaa, nostin urheilujuomaa toisessa pullossa vettä ja sitten reilusti nostin vauhtikarkkeja aina matkaan. Mä olin vähän laskeskellut etukäteen ennen kisaa, suunnilleen kuinka paljon mun menee niihin huoltoväleihin ja sitten sen verran olin varannut sit sitä energiaa ja aina tietysti vähän ekstra energiaa niihin, että ettei ainakaan lopu kesken. Mä otin aina silleen 20 minuutin välein suunnilleen. 20, alussa oli vähän väljempi 30 minuutin välein, mutta sitten loppuun kohde alkoi olla 15-20 minuutin välein, mitä mä otin sitä kerralla suunnilleen se parikymmentä grammaa hiilihydraattia aina niistä, tosiaan niistä nostin vauhtikarkeista. Ja tässä aletaankin mennä jo lähestyä tuonne Kitkajokeen, elikkä se alkaa olla siellä 130-140 kilsan paikkeilla, missä on ne aika haastavat joenvarsipätkät. Et siellä on aika juurakkoista ja jyrkkiä pikkumäkiä siinä. Ja siinä aina vauhti alkaa kyllä hidastua, mutta kuitenkin niissäkin sain ihan ok vauhtia pidetty yllä. Ja mulla oli tosiaan jalassa noi Salomonin uudet S-Lab Pulsaarit, jotka kyllä toimi tosi hyvin. Hyvin, että ne on kyllä mun uudet lempparikengät. Ja niille todennäköisesti lähden myöskin tuolla tulevassa ylläksen 160 kilsan kisassa myös liikkeelle. Että. Sitten mulla oli S-Labin 2 litran liivi, Salomon S-Lab 2 litran liivi, johon just mahtui kaikki pakolliset varusteet. Ja sitten mulla oli aina se litra aina joka huoltovälille, että ei sen enempää tarvinnut, tai itse en ainakaan tarvinnut noille väleille. Ja tuossa vähän näkyy, kun siinä juostessa popsitaan sitten noita vauhtikarkkeja. Että yleensä nappasin aina semmoisen, se ei ole, itse en ole huomannut, että se pitäisi olla ihan niin tarkka, että aina se joku parikymmentä grammaa, vaan yleensä mulla silmämääräisesti katon sen suunnilleen vähän vajaa kourallisen, minkä mä sitten laitan kerralla suuhun ja mutustelen sitä sitten. Siinä vähän kameramieskin pääsi välillä ottaa tuntumaan tuolta polun puolelta. Kuuluu kameramiehen rooli. Joo, tässä sitten tuossa Oulangasta kun lähdin liikkeelle, niin siitä pääsi sitten ohittelemaan noita 5-5 juoksijoita aika paljon. Mutta se oli ihan mukava itsellä, kun siinä sai sitten vähän jutellakin välillä ja heittää tsemppejä puolin toisin. Ei mitään se kummempaa. Katops. Mutta tässä tullaankin jo sitten maaliin rukalle.
Huuso on mättänyt sellaista 300 kilometrin viikkotahtia ennen tätä. Huhtikuussa tuli 1079 Hyvät naiset ja herrat, loppuaikaa. Haluatteko kuulla sen? Se on 17.29.45. Alle 17.5 tunnia. Reitti ennätys pamahtaa yli 35 minuutilla. Hyvin sai pidettyä kyllä niin kuin noissa viimeisissäkin vaaroissa. Konttainen, Valtavaarat ynnä muut, Rukan viimeiset nousut. Niin hyvin sai kyllä puristettua vielä vauhtia, eikä tullut mitään semmoista älytöntä energioiden tippumista tai isoa vauhdin hidastumista. Eli tosi tyytyväinen on kyllä tähän niin kuin suoritukseen. Ja uskon, että jos jossain vaiheessa vielä haluan lähteä tuonne KK uudestaan tälle karhunkierroksen pitkälle matkalle, niin uskon, että varmasti tuossa on kyllä otettavissa vielä minuutteja, jopa puolisen tuntia. Että kyllä mä uskon, että se tosi hyvällä suorituksella ja valmistautumisella ja kovalla kisalla sekin auttaa aina paljon, että jos siinä on tiukka skaba lopussa vielä, niin saa puristettua hyvin. Että uskon, että se 17 tunnin alituskin voisi olla jossain vaiheessa ihan realistinen tavoite kyllä. Mutta tästä sitten on enää sitten muutamia viikkoja enää tuonne Ylläksen 160 kilsan kisaa. Ja siellä sitten olisi tarkoitus lähteä sielläkin sitten reittiennätystä hakemaan. Ja saa nähdä, miten siellä. Toivottavasti ei ole ihan tämmöiset samanlaiset helteet, mitä tällä hetkellä on täällä Etelä-Suomessa ainakin. Mutta tosi innolla lähdetään sinne taas kisaamaan. Tästä on hyvin palautuminen lähtenyt sujumaan ja päässyt tekemään jo vähän reippaampia treenejä tossa ja mäkin treeniä vähän yllästä silmällä pitäen. Mutta ei tässä varmaan se ihmeempää muuta kuin kiitos kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.